Pardon? Hyvää iltaa kaikki. And the Lord bless you more than you deserve. Ja Herra siunatkoon sinua enemmän kuin ansaitset. I'm so glad you come to the meeting tonight. Olen iloinen, että tulit kokoukseen tänä iltana. Kokkolaisia. What do you call them? Kokkolalaisia. Oh, kokkolalaisia. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa. Now, would you turn please to Matthew chapter 8? Avaamme Matteuksen luvun 8. It's a very short reading. Nyt on hyvin lyhyt raamatun paikka tänä iltana. Vain 4 jaetta. Mutta uskon, että näet, että se on aivan pakattu täyteen totuutta. Kun hän astui alas vuorelta, seurasi häntä suuri kansanpaljous. Ja katso, tuli pitalinen mies ja kumartui maahan hänen eteensä ja sanoi, Herra, jos tahdot, niin sinä voit minut puhdistaa. Niin hän ojensi käteensä, kosketti häntä ja sanoi, minä tahdon, puhdistu. Ja kohta hän puhdistui pitalistaan. Ja Jeesus sanoi hänelle, katso, ettet puhu tästä kenellekään, vaan mene ja näytä itsesi papille, ja uhraa lahja, jonka Mooses on säätänyt, todistukseksi heille. That's a short reading. Se on lyhyt raamatun paikka. The Bible is very different to any other book. Raamattu on hyvin erilainen kuin kaikki muut kirjat. Because everything that is in it. Koska kaikki mitä siinä on. Has to be seen in a double context. Täytyy nähdä kahdenlaisessa yhteydessä. This is the immediate context. On välitön tekstiyhteys. And that's a very normal thing, of course. Ja se on tietysti hyvin normaali asia. But here's where the Bible is different. Mutta tällä kohtaa Raamattu on erilainen. It has to be seen in the context of the entire book. Sen täytyy tulla nähdyksi teksti. Myöskin koko muun raamatun valossa. Because truth is a complete thing. Koska totuus on täydellinen asia. And it's much bigger than knowledge. Ja se on paljon suurempi kuin tieto. Knowledge was designed to go in the head. Tieto on suunniteltu menemään meidän päähämme. Because it's small enough to go in. Koska se on tarpeeksi pieni mahtumaan sinne. Amen. But truth is different. Mutta totuus on erilainen. Truth is so big. Totuus on niin suuri. That only the heart can take it. Että vain sydän voi sen vastaanottaa. Doesn't come by intellectual understanding. Eikä se tule älyllisen ymmärtämisen perusteella. It comes by revelation from God. Vaan se tulee Jumalan ilmoituksena. So to sit in a Christian meeting. Istua siis kristityssä kokouksessa. While we're sharing the word of God. Samalla kun me julistamme Jumalan sanaa. Really is a miraculous experience. On todella ihme kokemus. If the truth can get into the heart. Jos totuus voi päästä sydämeen. I know the knowledge will get into your head. Tiedän, että tieto menee kyllä päähäsi. Because I hope we speak intelligently. Sillä toivon ja haluan puhua järkevästi. But to get the truth into the heart. Mutta saada totuus sydämeen. That's the sole work of the Holy Spirit. Se on pelkästään Pyhän Hengen työ. And he's here doing his work. Ja hän on täällä tekemässä oman työnsä. But he never forces his way. Mutta hän ei koskaan pakolla toimi. You hear these days of many kinds of people. Näinä päivinä kuulee monenlaisista ihmisistä. Who suffer from what we call compulsions. Jotka kärsivät sellaista, mitä me nimitämme pakkomielteiksi. Can't stop washing their hands. Ei voi lakata pesemästä käsiään. Can't stop picking up paper. Ei voi lakata poimasta ylös paperin palasia. The psychiatrists call it the worst problem they have. Ja psykiatrit nimittävät sitä pahimmaksi ongelmaksi, mikä heillä on. Well, it's not the worst problem. Se ei ole pahin ongelma. But the psychiatrists think it is. Mutta psykiatrit näin ajattelevat. The Holy Spirit is the one spirit. Pyhä henki on yksi henki, who's not compulsive. Joka ei ole pakottava henki. And if you put your hand up and say no, jos nostat käteesi ja sanot ei, he understands. Hän ymmärtää. He'll stay out. Hän pysyy ulkopuolella. The sad thing is, murheellinen asia on se, is the day when all that will get sorted out. On päivä, jolloin kaikki tämä selvitetään. So it's better to turn to the Lord while he may be found. On siis parasta kääntyä Herran tykö, kun hänet voidaan löytää. Now, the story is so simple. Kertomus on niin yksinkertainen. There came a leper. Tuli pitalinen. You can see it immediately. Sen voi nähdä välittömästi. Ah, but see it from a biblical point of view. Mutta nähdä tämä Raamatun näkökulmalta. The Old Testament has a lot to say about leprosy. Vanhassa testamentissa on paljon sanottu pitalista. So that when the New Testament uses these simple words. Niin että kun Uusi testamentti käyttää näitä yksinkertaisia sanoja. It's good to see it in the context of the whole book. On hyvä nähdä tämä koko kirjan valossa. Because whole chapters are given up to talk about leprosy. Koska kokonainen luku on annettu puhumaan pitalista. Let me give you just a little bit of it. Otan vain hiukan sinulle siitä. When you see what the Old Testament says. Kun näet mitä Vanha testamentti sanoo. It isn't long before you understand. Ei mene kauaa ennen kuin ymmärrät. That when God is talking about this leprosy. Että kun Jumala puhuu pitalista. It's much bigger than a skin disease. Se on paljon enemmän kuin ihosairaus. In fact, it is a symbol of
of something many times bigger. Tosiasiassa se vertaa jotain kuvaa paljon paljon suurempaa. That is working by the same process. Joka toimii samanlaisena prosessina. Leprosy destroys the body. Epitaali tuhoaa ruumiin. But the thing it represents. Mutta se mitä se edustaa. Destroys the spirit. Tuhoaa hengen. What's it represent? Mitä se kuvaa? The working of iniquity. Se kuvaa pahuuden vaikutusta. Now let me help you understand that. Haluaisin auttaa sinua ymmärtämään tämän. Because the sinful things we do. Ne syntiset teot mitä me teemme. These are called trespasses. Niitä nimitetään rikkomuksiksi. We do what's against the law of God. Me teemme sitä mikä on Jumalan lain vastaista. And if that's all it was, it wouldn't be so bad. Jos kaikki mitä se olisi vain siinä, se olisi kovin paha. But that's the small part of the problem. Mutta se on pienempi osa ongelmasta. The big part is unseen. No se suurempi osa jää näkymättömäksi. It's called iniquity. Ja sitä nimitetään pahuudeksi. And it's working inside. Ja se toimii siellä sisimmässä. When it expresses itself, we call it a committed sin. Ja kun se ilmaisee itsensä, me nimitämme sitä tehdyksi synniksi. But the big thing is iniquity. Mutta se suuri asia on tämä pahuus. And I want to say this, friends, ja haluan sanoa tämän. The same thing that was working in Hitler. Sama asia, joka vaikutti Hitlerissä. Is working in every human heart. Vaikuttaa jokaisessa ihmissydämessä. That is rebelling against God. Joka kapinoi Jumalaa vastaan. With him it came through to expression. Hänen kohdallaan se tuli selvästi ilmi. In a very special circumstance. Hyvin erikoisissa olosuhteissa. But if I had been in that circumstance. Mutta jos minä olisin ollut niissä olosuhteissa. Without knowing Jesus. Tuntematta Jeesusta. I don't know that I could have done any better than Hitler. En usko, että minä olisin sen paremmin onnistunut kuin Hitler. Iniquity is a tremendous thing. Pahuus on valtava asia. God knows about this. Jumala tietää sen. In fact, the prophet spoke about four things, not just two. Profeetta puhui tosiasiassa neljästä eri seikasta, eikä vain kahdesta. First of all is that trespass. Ensiksikin on se rikkomus. The penalty is eternal death. Ja rangaistus iankaikkinen kuolema. But it releases a poison inside. Mutta samalla tämä teko päästää valloilleen myrkyn ihmisessä. Which we call iniquity. Ja sitä myrkkyä voimme nimittää pahuudeksi. And that's not the end of the story. Ja se ei ole vielä kertomuksen loppuun. Because this iniquity leads us to a third. Tämä pahuus johtaa kolmanteen asiaan. We call it rebellion. Ja me nimitämme sitä kapinaksi. And people don't only do what's wrong. Ihmiset eivät vain tee sitä, mikä on väärin. But they like to do what's wrong. Vaan he mielellään tekevät väärää. And when the word of God rebukes them, ja kun Jumalan sana heitä nuhtelee, they reveal their rebellion. He paljastavat kapinallisuutensa. By shaking their fist in the face of God. Näyttämällä nyrkkiä Jumalan edessä. They say, I'll do what I like. Minä teen, mitä minä tahdon. I'm master of my own faith. Minä olen oman uskoni mestari. And that's not the end. Eikä se ole loppu. Because we've declared war on God. Koska olemme julistaneet sodan Jumalalle. There's a curse come upon the human race. On tullut myöskin kirous ihmissuvun päälle. But now listen carefully. Mutta kuulehan nyt tarkoin. The prophet Isaiah said about Jesus. Profeetta Jesaja sanoi Jeesuksesta. When he died for us on the cross. Kun hän kuoli meidän edestämme ristillä. That he bore our trespasses. Että hän kantoi meidän rikkomuksemme. In fact, I think it'll be good we read the actual verse. On varmaan hyvä, että luemme sen itse jakeen. Because it gives the whole thing. Koska se kuvaa tämän koko asian. He was wounded for our transgression. Hänet haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden. He was bruised for our iniquities. Hänet runneltiin meidän pahain tekojemme, pahuutemme tähden. The chastisement of our peace was laid on him. Rangaistus oli hänen päällänsä, meillä olisi rauha. Because we were at war with God. Koska me olimme sodassa Jumalaa vastaan. And by his stripes we are healed. Ja hänen haavainsa kautta me olemme paratut. Sin is a devastating thing. Synti on tuhoisa asia. But Jesus has a complete remedy. Mutta Jeesuksella on täydellinen vapautus. So when you read of leprosy, friends, kun siis luemme Raamatussa pitalista, please understand. Ymmärretään. God is pointing to something every one of us has. Että Jumala osoittaa siinä jotakin, mikä on kaikilla meillä. I don't suppose one person in the hall suffers from leprosy. En usko, että kukaan täällä salissa kärsii pitalista. But I do know we have spiritual leprosy. Mutta tiedän, että meillä on hengellinen pitali.
varying measures. Eri vaihtelevassa määrässä. Now before we go to the story here. Ennen kuin käymme tähän kertomukseen. One more thing I'd like to try and teach. On yksi asia, jonka haluaisin vielä yrittää opettaa. God had clear laws about the cleansing of lepers. Jumalalla oli aivan selvät lait, miten pitalista puhdistetaan. And I haven't time to give it all to you. Minulla ei ole nyt aikaa niitä kaikkia yksityiskohtia kertoa. So I'll choose the most beautiful part of it. Valitsen siitä sen kauneimman osan. If a man discovered a red mark on his wrist. Jos se henkilö havaitsi tuollaisen punaisen jäljen ihossaan. Or anywhere else. Jossakin. And he was a bit worried about it. Hän oli hiukan huolestunut siitä. He was to go to the priest. Hänen piti mennä papin puheille. And the priest would examine it very carefully. Ja pappi tutki tämän merkin hyvin tarkoin. And he would lock the man up for a week. Ja sitten lukitsi miehen sisälle viikoksi. And it's no good that the man said. Eikä hyödyttänyt miehen sanoa. Hey boy, pappilainen, I can't sit around here for a week. En minä jouda täällä viikkoa istumaan. The priest said you will sit here pappi for a week. Pappi sanoi, että täällä on istuttava. Because you may have leprosy. Sillä sinulla voi olla pitaali. And if you do, ja jos sinulla on, it could affect the whole population. Se voi vaikuttaa koko väestöön. I wish we had this attitude to sin, friends. Toivon, että meillä olisi tällainen asenne syntiin. After a week, the priest would take him out. Viikon kuluttua pappi otti hänet esiin. And he'd have a look at it. Ja tarkasti häntä. If it had gone down, he was released. Jos se oli sitten tullut paremmaksi, hänet vapautettiin. But if it had spread in his skin, mutta jos oli levinnyt hänen ihossaan, then he would put him outside the camp. Niin hänet pantiin leirin ulkopuolelle. And there he would have to stay. Ja siellä hänen piti olla. And he couldn't say, look, priest. Eikä voinut sanoa, että kuulehan pappi. I've got business. Minulla on omat tehtäväni. Or I must look after my family. Tai minun täytyy hoitaa perhettäni. Or I must study. Tai minun täytyy opiskella. He had leprosy. Hänellä oli pitali. He was too dangerous to keep in society. Hän oli liian vaarallinen olemaan yhteiskunnan keskellä. This is one reason why God said. Tässä on yksi syy, miksi Jumala sanoi. If you have an adulterer, stone them. Jos on joku haureuden tekijä, huorin tekijä, hän se pitää kivittää. If anybody becomes a spiritist, stone them to death. Jos joku tulee spiritiksi, hänet pitää spiritistiksi, hänet pitää kivittää. Their sin will soon affect everybody. Koska heidän syntinsä pian leviää kaikkiin. And isn't that what's happened in our society? Ja eikö juuri näin ole käynyt meidän yhteiskunnassamme? We talk so loud about mercy. Me puhumme niin suurella äänellä laupeudesta. We ought to talk just as loudly about judgment. Meidän pitäisi aivan yhtä suurella äänellä puhua tuomiosta. Because God said to those Pharisees. Koska Jumala sanoi fariseuksille. You're so fussy about little things. Ne olette niin kauhean tarkkoja pikkuasioissa. But you missed the two big things. Mutta olette jättäneet huomiotta kaksi suurta asiaa. Judgment and mercy. Tuomion ja laupeuden. And we are no better friends. Emmekä me ole yhtään parempia. We talk about mercy until it's like syrup. Me puhumme armosta ja laupeudesta, kunnes se on niin kuin siirappia. Instead of a delivering power. Sen sijaan, että me puhuisimme vapauttavasta voimasta. Well, the man had to stay out the camp. Mies joutui jäämään leirin ulkopuolelle. Until the leprosy covered him from head to foot. Kunnes pitali peitti hänet päästä jalkoihin. And had turned white. Ja oli muuttanut miehen valkoiseksi. And as soon as it was on him from head to foot. Ja niin pian kuin se peitti hänet päästä jalkoihin. And turned white. Ja oli tullut valkoiseksi. He was to return to the priest. Hänen tuli palata papin tyköön. Oi voi. I wonder what his feelings were. Ajattelen, miltä hän hänestä mahtoi tuntua. I suppose he said to himself. Varmaan sanoi itsekseen. If the fellow put me out for a little red mark. Jos minut pantiin leirin ulkopuolelle pienen punaisen merkin takia ihossani, jonka olisin helposti voinut kätkeä. What's he gonna say now? Mitä hän nyt sanoo? Perhaps he'll shoot me now. Ehkä vähän ampuu minut nyt. Perhaps they'll put me out in another nation now. Tai lähettävät jonkin toiseen kansaan. Look at the mess I'm in. Katsokaa tätä kauheata sotkua, missä minä olen. But he came back to the priest. Mutta hän palasi papin tyköön. And on the way there. Ja matkalla sinne. If he passed anybody in the street. Jos hän kulki jonkun ohi kadulla. He put his hand over his mouth. Hän pani käden suullensa. And he shouted, unclean, unclean. Ja huusi, saastainen, saastainen. So that the people would stay far from him. Niin, että ihmiset pysyvät kaukana hänestä. Then he'd come before the priest. Sitten hän tuli papin eteen. The priest didn't seem to be afraid of him. Pappi ei näyttänyt häntä pelkäävän. He would examine him carefully. Hän tutki tarkoin miehen. And he'd look at him everywhere. Katsoi joka paikkaan. It had covered him from head to foot and had turned white. Se oli peittänyt hänet päästä jalkoihin, hänen ihonsa oli tullut valkoiseksi. And to the man's great surprise. Ja miehen suureksi hämmästykseksi pappi sanoi, you are clean. Olet puhdas. Huh? Da.
You mean I'm clean? Tarkoitat, että olen puhdas. Yes, you're clean. Kyllä olet puhdas. How do you make that out? Mitenkäs tämä selvitetään? Because all that sickness which was inside. Koska se kaikki se sairaus, mikä oli ollut sisällä. It's all come outside now. Se on tullut nyt kaikki pinnalle. Well, it's like the children's sickness of chickenpox, isn't it? Se on niin kuin lasten ne tuhkarokot esimerkiksi. When it's one or two little marks. Ensiksi on muutama pieni merkki vain. Put them into bed and keep them there. Ja ne pannaan vuoteeseen ja pidetään siellä. And when it covers them from head to foot. Ja kun rokko peittää heidät päästä jalkoihin. It may be uncomfortable, but it's all come out. Se voi olla epämukavaa, mutta nyt se on tullut kaikki ulos. But that wasn't the end of the story. Mutta se ei ole kertomuksen loppu. The priest said to the man, pappi sanoi miehelle. Now there are some sacrifices to complete. Nyt täytyy määrätyt uhrit suorittaa. I want you to get me two turtle doves. Haluan, että hankit mulle kaksi kyyhkystä. There are many of them in Israel. Niitä on paljon Israelissa. Beautiful little birds. Kauniita pikkulintuja. I don't know how easy they are to catch. En tiedä, miten helposti niitä kiinni. He had to go and get two living ones. Hänen piti saada kaksi elävää kyyhkystä. And the priest would take them. Ja pappi otti ne. And he put the one in the safe place. Pani toisen talteen. Keep it alive. Piti sen elävänä siinä. And then he would take the other one. Sitten otti tämän toisen kyyhkysen. And he would put it in an earthen vessel. Asetti sen tuollaisen saviastian päälle. And he would kill it. Ja tappoi sen siinä. Over running water. Juoksevan veden yllä. Or living water, it's called. Tai elävän veden yllä, niin kuin sanotaan. And then he would take the blood of the dead bird. Sitten otti tämän kuolleen veren linnun verta. And he would sprinkle it on the living bird. Ja pirskotti sitä tämän elävän linnun päälle. And he would take the living bird out into the field. Ja vei sen elävän linnun ulos. And open his hand. Avasi käteensä. And the living bird would fly away. Ja se lintu lensi tiehensä. Oh, kiitos Herralle. Are you beginning to understand what I'm saying? Alatko ymmärtää, mitä minä sanon? Because when a sinner comes to Christ, kun syntinen tulee Kristuksen tyköön, we are brought together to the place of judgment. Meidät tuodaan yhdessä tuomion paikalle. But he died for me. Mutta hän kuoli minun edestäni. And when his blood is applied to my guilt, ja kun hänen verensä sovelletaan minun syyllisyyteeni, the blood of Jesus Christ cleanses from all sin. Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. And if the Son makes you free, you are free indeed. Ja jos poika tekee sinut vapaaksi, olet todella vapaa. Kiitos Herralle. Well, you're a little different to the Americans. Te olette hiukan erilaisia kuin amerikkalaiset. You say amen, so do the English. Te sanotte aamen, niin englantilaisetkin. Hyvä on. But if this if I said that in America. Mutta jos sanoin näin Amerikassa. Half of them would be standing and clapping. Puolet olisi nousseet seisomaan ja taputtaneet käsiä. Hyvä on. Well, I don't suggest you behave like en minä suosittele sitä käytäntöä. But it's something worth getting excited about. Mutta tässä on jotakin todella, minkä takia kannattaa innostua. And listen to the promise. Ja kuuntelepa lupausta. If the Son shall make you free. Jos poika tekee teidät vapaaksi. Not if the Son shall set you free. Ei, jos poika asettaa sinut vapauteen. All the man could do was set the bird free. Kaikki, mitä se ihminen saattoi tehdä, oli asettaa se lintu vapauteen. But that's too small for us. Mutta meille se on liian vähän. If you set a person free, jos asetat henkilön vapauteen, what are you doing? Mitä teet? Giving them new circumstances. Annet uudet olosuhteet. But if you make them free, mutta jos teet henkilön vapaaksi, you're giving, turning them into a new person. Niin muutat hänet uudeksi persoonaksi. Halleluja. Amen. Now, in Hyde Park in London. Siellä Hyde Parkissa Lontoossa. Many years ago. Monta vuotta sitten. When suddenly communism had become quite a popular and well talked of. Kun yhtäkkiä kommunismi oli tullut suosituksi ja siitä paljon hyvää puhuttiin. So people began to see how oppressive it was. Kunnes ihmiset alkoivat sitten nähdä asian todellisen tilan. But there was a preacher preaching in Hyde Park. Mutta siellä oli eräs saarnamies Hyde Parkissa. And he was preaching about Jesus. Hän saarnasi Jeesuksesta. And when he stopped to take a breath. Ja kun hän pysähtyi vetämään henkeä. There's an old man was walking along behind the crowd. Siellä väkijoukossa käveli vanha mies. He wasn't listening to the meeting. Ei hän kuunnellut kokousta. But he was shuffling along. Hän vain hiljaa laahusti eteenpäin. His clothes were old and torn. Vaatteet olivat vanhat ja riekaleiset. He was an old tramp. Hän oli vanha kulkuri. And there's a communist standing at the back of the crowd. Siellä väkijoukon takana seisoi myöskin eräs kommunisti. And he saw this old man. Hän näki tuon vanhan kadun miehen. And when the preacher stopped to take a breath. Ja kun saarnaaja rupesi vetämään henkeä siinä välillä. He grabbed his chance and shouted. Niin tämä kommunisti tarttui tilaisuuteen ja huusi. Mr. Preacher. Herra saarnaaja.
Communism would put a new suit of clothes on that man. Kommunismi panisi tälle miehelle uudet vaatteet päälle. And the preacher shouted back. Ja se saarnaaja huusi takaisin. Yes, my friend. Kyllä, ystävämme. But Jesus would put a new man in that suit of clothes. Mutta Jeesus panisi uuden miehen noihin vaatteisiin. Amen. Now that's why I prefer Christianity to communism. Sen tähden minä mieluummin otan kristinuskon kuin kommunismin. Communism tries to change society. Kommunismi yrittää muuttaa yhteiskunnan. But what's the good of changing society if you haven't changed the people? Mutta mitä hyödyttää muuttaa yhteiskuntaa, jos ihmiset eivät ole muuttuneet? Then you gotta force it on them. Silloin se täytyy pakolla tehdä. And hold it on them by the police. Ja pitää poliisivoimalla muuttuneena. But Jesus didn't do that way. Mutta Jeesus ei toimi niin. He changed the people. Hän muutti ihmisen. Kiitos Herralle. And when he made new people, ja kun hän tekee uuden ihmisen, they began to change society. He alkavat muuttaa yhteiskuntaa. In one generation they turned the world upside down. Ja yhden sukupolven aikana he käänsivät maailman ylösalaisin. Kiitos Herralle. Amen. Amen. Oh, what a difference, friends. Millainen ero, ystävät. And make sure the good news goes out to the communists. Pidä huoli, että nämä hyvät uutiset menevät myöskin kommunistien johtajille. They see society, it's rotten. He näkevät yhteiskunnan, että se on mätä. And I want to say this. Ja haluan sanoa tämän. I don't think they would have gone their way. En usko, että he olisivat kulkeneet sitä tietä, kun menevät. If we, the church, have done our job properly. Jos me seurakunta olisimme tehneet työmme kunnolla. We have not changed the world. Me emme ole muuttaneet maailmaa. The way the Lord said we should. Niin kuin Herra sanoi, että meidän pitäisi. Ottakaamme tämä sydämellemme. And let's make sure that things change in. Ja pitäkäämme huoli, että asiat muuttuvat Kokkolassa. I'm not finished with the little birds. Minä olen vielä päässyt loppuun niiden pikkulintujen kohdalla. The living one is gone. Se elävä lintu lähti lentoon. And then the priest took the blood of the dead bird. Sitten se pappi otti sitä kuolleen linnun verta. And he got the leper. Ja toi esiin pitalisen. And he sprinkled it on him 7 times. Ja pirskoitti sitä verta siihen pitaliseen 7 kertaa. Not 7 times because of some magic. Ei jonkun taika-asian tähden 7 kertaa. Ei, kiitos. It spoke of thorough repentance. Vaan tämä ilmaisi läpikotaista repentance. Yes. Parannusta. Amen. Parannusta. Now, you understand now, do you? Ymmärrät nyt, eikö niin? When the Gentile Naaman comes to be cleansed. Kun se pakana Naaman tulee puhdistettavaksi pitalista. Now you know why the prophet said. Nyt ymmärrät, miksi profeetta sanoi. Go and dip yourself in Jordan. Mene ja sukella Jordaniin. 7 times. 7 kertaa. Kyllä. And I notice. Ja minä huomaan. The cleansing was right through on the 7th time. Se puhdistus tuli lopulliseksi ja valmiiksi juuri 7. kerralla. We've got away from some of this teaching. Me olemme joutuneet syrjään tästä opetuksesta. I watch people come into the church. Minä katson ihmisiä, kun he tulevat kirkkoon. And there's a bit of a repentance. Ja siellä on hiukan katumusta ja parannusta. Anybody can see it's not complete. Jokainen voi nähdä, että ei tuo ole täydellistä. But everybody wants to tell them. Mutta jokainen haluaa silti sanoa heille. Oh, now you're a Christian. Nyt olet kristitty, veli. Halleluja, kiitos Herralle, amen. I want to tell you, friends. Minä haluan sanoa teille, ystävät. It's not as simple as that. Ei se ihan niin yksinkertaista ole. Thank God for the atoning sacrifice of Jesus. Kiitos Jumalalle Jeesuksen sovittavasta uhrista. But I'll tell you what's needed on our side. Mutta sanonpa, mitä meidän puoleltamme tarvitaan. It's a thoroughgoing repentance. Läpikotainen parannus. What is this kind of Christianity? Mitä on tällainen kristillisyys? Where people profess to be Christians. Jossa ihmiset tunnustavat olevansa kristittyjä. And go on living in selfish ways. Ja silti jatkavat elämää itsekkyydessä. Do you want to know what that is? Haluatko tietää, mitä se on? Humbugia. Kyllä. And we say, me sanomme, oh, I'm trusting in the blood of Jesus. Minä luotan Jeesuksen vereen. Oh, you are, are you? Luotatko? And you still live in self. Ja edelleen elät itsekkäästi. And you still live for the world. Ja edelleen elät maailmalle. Listen to me, young people. Kuule minua, nuori. And you still go your own way. Edelleen kuljet oman tahtosi tietä. And you're going to get to heaven. Ja sinä olet mukaan menossa taivaaseen. Because you're just trusting in the blood. Koska sinä vain luotat vereen. Hey! That's not the gospel I preach. Se ei ole sitä evankeliumia, mitä minä saarnaan. The word of God is repent. Jumalan sana kuuluu, tee parannus. And embrace the gospel of Jesus. Ja ottaa vastaan evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta. I know no cheap gospel. Minä en tunne mitään halpaa evankeliumia. Ei, ulos nyt. Kiitos.
And this is what I find the book teaches me. Ja tämä minä havaitsen kirjan minulle opettavan. So, what am I going to do? Sanot, mitä minä teen? I've repented. Minä olen tehnyt parannusta. But I didn't change much. Mutta en muuttunut paljoakaan. Well, you better come again. Sinun on parasta tulla uudelleen. You better come again. Ja tulla uudelleen. You better come 7 times. Ja parasta tulla 7 kertaa. Until you really loosed from sin. Kunnes olet todella vapautettu synnistä. And loosed from self. Ja vapautettu itsekkyydestä. Well, I blame us preachers for this. Minä syytän meitä saarnamiehiä tästä. Because we've broken down the altar of the Lord. Koska me olemme rikkoneet Herran alttarin. We only have half a gospel now. Meillä on vain ollut puoli evankeliumia. And wherever I go, I hear the same thing. Ja minne tahansa menenkin, saan kuulla sitä samaa. Come to Jesus as a guilty sinner. Tule Jeesuksen tykö syyllisenä syntisenä. You can bow before him in your guilt and sin. Ja kumarru hänen edessään syyllisenä. Call on him to forgive you. Ja pyydä häneltä anteeksi. Confess him as Lord. Tunnusta hänet Herraksi. Now you've got eternal life. Ja nyt sinulla on iankaikkinen elämä. What's that for? Mitäs evankeliumi se semmonen on? What about that self? Entäs se oma minä? The big enemy of God. Se Jumalan suuri vihollinen. The thing that spews out all this. Joka kaiken tämän synnin aivan kuin sylkee itsestään. When you come to the cross of Jesus Christ. Kun tulet Jeesuksen Kristuksen ristille. It not only demands the end of sin. Ei se vain vaadi synnin loppua. Did you hear that? Kuulitko sen? Not just forgiveness. Ei vain anteeksi antamusta. The end of rebellion and sin. Vaan koko synnin ja kapinallisuuden loppu. I didn't say you'd be sinless. En sano, että sinusta tulee synnitön. But the practice of sin will end. Mutta synnin harjoittaminen loppuu. With a genuine repentance. Aidossa parannuksessa. Kiitos Herralle. Eikö niin, veljet? Okay. That's one part. Tämä on yksi osa. Listen to the bigger part. Kuuntelepa sitä suurempaa puolta. That self has got to come to death. Sen minään, itsekään minään täytyy kuolla. Self must come to death. Minän täytyy tulla kuolemaan. What do you think baptism represents? Mitä luulet kasteen oikein kuvaavan? Well, let me put it in a simple way. Minä asetan sen nyt yksinkertaisin sanoin. When I get baptized, kun minut kastetaan, I'm saying to the preacher, minä sanon saarnamiehelle, preacher, will you please bury me? Saarnaaja, olisitko hyvä ja hautaisit minut? Because I'm a dead man. Sillä minä olen kuollut mies. Dead in trespasses and sins. Kuollut synteihin ja rikkomuksiin. All right, he says. Hyvä on, hän sanoo. Arranges a baptism. Hän järjestää kasteen. And he takes hold of me. Ja hän ottaa minut käsiinsä. Because I believe in Jesus. Ja koska minä uskon Jeesukseen. But I'm dead. Että olen kuollut. And you don't leave dead people around. Ja kuolleita ei jätetä tänne ympärillemme. You bury them, eikö? Ne haudataan. So he buries me. Niin hän hautaa minut. And he just puts me down in the water. Ja hän panee minut sinne veteen. And here comes the law of God. Ja tässä tulee Jumalan laki. Preacher, where's that Clark? Saarnaaja, missä se Clark on? He's dead. Hän on kuollut. And you know, when you're dead, the law never bothers with you again. Ja kun sä olet kuollut, niin laki ei enää kysele perääsi. Hallelujah. When the police catch you, kun poliisi saa sinut kiinni, if you want to get out of their hands, it's very simple. Haluat päästä poliisin käsistä vapauteen, on hyvin yksinkertaista. Just die. Kuolet vain. They won't trouble you again. Sen jälkeen he eivät kysy mitään. Eikö niin? The law says, where's that sinner? Laki sanoo, missä on se syntinen? The preacher says, he's dead. Saarnaaja sanoo, että se on kuollut. How do you know? Mistä sinä tiedät? Well, I just buried him. Minä juuri hautasin hänet. That's why I believe in getting baptized in enough water to die in. Sen tähden minä uskon sellaiseen kasteeseen, että on niin paljon vettä, että siihen voi kuolla. Kyllä. And if you can die under 5 drops of water. Jos sinä voit kuolla 5 vesitippaan. I guess that makes the miracle all the bigger. Usko, että ihme tuntuu vain sen suuremmalta. Kyllä. Buried with Christ. Haudattuna Kristuksen kanssa. So the Lord turns away. Niin laki kääntyy pois. Lost another sinner. Taas kadotin yhden. And soon as it's gone, ja niin pian kuin laki on häipynyt, the preacher says, saarnaaja sanoo, but he died with Christ. Mutta hän kuoli Kristuksen kanssa. Jesus took his place. Jeesus otti hänen paikkansa. Well, I can't leave him there. En voi siis jättää häntä sinne. Or I'll become his murderer, not his undertaker. Muuten minusta tuleekin hänen murhaajansa, eikä haudankaivaja. So he lifts us out. Niin hän nostaa meidät ylös sieltä. What to do? Mitä varten? Hear me carefully. Kuule nyt tarkoin. To walk in newness of life. Vaeltamaan uudessa elämässä. Kyllä. And you walk in oldness of life. Jos sinä vanhat väylät vanhassa elämässä. That old law will recognize you at once. Niin se vanha laki tuntee sut heti. I thought so. Minä ajattelinkin jo sitä. He's not dead. Ei se ole vielä kuollut.
That'll be it. Ja siinä on sinun tilasi. Well, I've dramatized it a little. Minä hiukan dramatisoin tätä. But I hope you understand what I'm saying. Mutta toivon, että ymmärrät, mitä sanon. So, there was a leper. Siellä oli pitalinen. But I want to ask you, which is worse? Minä haluan kysyä sinulta, kumpi on pahempi. To sit there with your body rotting? Istua siinä ruumiisi mätänevänä. Or to sit there physically healthy? Tai istua siinä fyysisesti terveenä. Spirit is rotting away to the grave. Mutta sinun henkesi on mätänemässä hautaan. Into an eternal hell. Ja kykenemätön näkemään Jumalan valtakuntaa. Now that's the Pharisees' problem, wasn't it? Se oli fariseusten ongelma, eikö niin? They said to Jesus, we're not blind. Sanoivat Jeesukselle, emme me ole sokeita. Oh, well, said he. Hän sanoi, if you hadn't said it, you wouldn't have been so guilty. Jos ette olisi sanoneet noin, ette olisi niin syyllisiä. But now you say you can see. Mutta nyt te sanotte, että näette. But you can't see. Ettekä kuitenkaan näe. He said to another one of their number. Ja hän sanoi toiselle heidän joukostaan. Unless you're born of the Spirit. Ellette synny hengestä. You cannot see the kingdom of God. Et voi nähdäkään Jumalan valtakuntaa. So you better decide, friends. Sinun on siis parasta päättää, ystävä. Which is worse, to be physically deaf? Kumpi on pahempaa olla fyysisesti kuuro. Or unable to hear the voice of God. Tai kykenemätön kuulemaan Jumalan ääntä. Convicting of sin. Joka antaa synnin tunnon. Inviting repentance. Ja kutsuu parannukseen. Voi, voi, voi. Commanding repentance. Joka käskee parannukseen. Don't think salvation is a nice kind invitation. Älä ajatte, että pelastus on vain tuollainen miellyttävä, mukava kutsu. Like being invited to a party. Aivan kuin tulisi kutsu juhliin. If salvation was an invitation. Jos pelastus olisi vain kutsu. You could refuse it without penalty. Voisit hyljätä sen ilman rangaistusta. But it's not. Mutta se ei ole. It's a command from God. Se on käsky Jumalalta. And have you obeyed it? Oletko totellut? If not, you're in rebellion against God. Ellet ole totellut, olet kapinoimassa Jumalaa vastaan. Listen to the command. Kuuntelepa käskyä. After God raised Jesus from the dead. Kun Jumala oli herättänyt Jeesuksen kuolleista. Made him both Lord and Christ. Hän teki hänet sekä Herraksi että Kristukseksi. God now commands all men everywhere. Nyt Jumala käskee kaikkia ihmisiä kaikkialla. Repent. Tehkää parannus. And embrace the gospel. Ja ottakaa vastaan evankeliumi. The only sin offering is Jesus. Ja ainoa syntiuhri on Jeesus. Which is worse? Kumpi on pahempi? Have a raging fever? Omistaa itsessään raivoava kuume. Or to be burning with lust. Tai palaa himosta. A man gets some bacteria. Joku saa bakteerin. And his temperature goes up. Ja lämpötila nousee. And everybody's running from every side. Ja joka puolelta juostaan hankkimaan apua. What's the fuss? Mikä siinä on hätä? What about the drunkard? Entäs juoppo? What about the homosexual? Entäs homoseksuaali? What about the adulterer? Entäs haureudenharjoittaja? What about the liar? Entäs valehtelija? They're in worse condition than a man with a fever. Paljon pahemmassa tilassa kuin mies, jolla on kuume. Oh yes, we're so concerned about lung disease. Me olemme niin kauhistuneita, jos tulee joku keuhkotauti. Tuberculosis and many others. Tuberkuloosi tai jotain muuta. But oh, dear friends. Mutta ystävät. I'm sorry most of all. Minä murehdin ennen kaikkea. Who's never breathed in the Holy Spirit of God. Sitä ihmistä, joka ole koskaan saanut hengittää sisimpäänsä Jumalan pyhää henkeä. We could go one disease after another. Näin voisimme käydä sairauden toisensa jälkeen esimerkkinä. They all have a spiritual counterpart. Niillä kaikilla löytyy tuo hengellinen vastakohtansa. So who are we talking about? Kenestä me siis puhumme? Are we just talking about a little man here? Me puhummeko tässä vain yhdestä miehestä täällä? Have you seen yourself in the message? Vai oletko nähnyt itsesi tässä sanomassa? Let me come to the second thing here. Tulen toiseen kohtaan. There came a leper and worshipped him. Tuli pitalinen ja rukoili häntä. Worshipped him. Kumartui maahan ja rukoili. What is New Testament worship? Mitä on Uuden testamentin palvonta? I think we've got the craziest ideas about this. Luulen, että meillä on mitä hullunkurisimpia ajatuksia siitä. Kyllä. The New Testament says very little. Uusi testamentti sanoo hyvin vähän. The biggest statement Jesus said to the woman at the well. Eniten mitä sanotaan on Jeesuksen sana naiselle sillä kaivolla. She said. Tuo nainen sanoi. You Jews say.
Te juutalaiset sanotte, että Jerusalemissa pitää rukoilla. Mutta me sanomme, että tällä vuorella. Jeesus sanoi, nainen, ei tämä rukoileminen ole mikään maantieteellinen kysymys. Ei ole kysymys siitä, missä olet, vaan kysymys, mitä olet. Sillä ne, jotka Jumalaa rukoilevat, niiden tulee palvoa ja rukoilla häntä hengessä. Milloinkahan me alamme tehdä tätä seurakunnissa? Ja minä puhun kaikille seurakunnille. Täytyy rukoilla hengessä ja totuudessa. Se tarkoittaa aidolla tavalla. Aidosti. Tiedätkö, mitä suurelta osalta meidän palvontamme on? Me kiikumme rytmin mukana. Et minua voi tässä kyllä pettää. Minäkin olin aikanaan jazz-orkesterin johtajana. Ja kun minä tulen seurakuntiin, ja näen, että sitten siellä pidetään tällaista palvontahetkeä. Pastori sanoo, taputetaanpa käsiä. Raamattu sanoo, että taputtakaa Herralle käsiä. Niin ne alkavat taputtaa. Ei se ole palvontaa. Se on vain tuollainen iloinen laulelma. Eikä näin iloisessa laulelmassa mitään vikaa ole. Mutta älkää nimittäkö sitä palvonnaksi. Sillä sitä se ei ole. Nyt te katsotte kaikki järkyttyneenä ja hämmästyneenä. Kiitos Herralle. What does the book say? Mitä kirja sanoo? He worshipped Jesus saying. Hän palvoi Jeesusta sanoen. Lord, if you will, you can make me clean. Herra, jos tahdot, niin sinä voit minut puhdistaa. What do you call that for worship? Mitäs palvontaa tämä on? You wouldn't even think that was worship. Et varmaan ajatellutkaan, että se olisi palvontaa. You say, no. That's praying. Sehän on rukoilemista. The Bible calls it worship. Mutta Raamattu nimittää sitä palvonnaksi. Yeah. Lord, if you're willing, Herra, jos sinä tahdot, you can make me clean. Sinä voit tehdä minut puhtaaksi. And when he worshiped the Lord like this, ja kun hän tällä tavalla palvoi Herraa, the answer came straight out. Vastaus tuli suoraan. I will be minä clean. Tahdon, puhdistu. Touched him and he was whole. Kosketti häntä ja hän oli terve. Is anybody else like this? Onko ketään muuta tällaista? Oh yes. Kyllä. Have you ever heard of Jairus? Oletko koskaan kuullut Jairuksesta? He was a ruler in the synagogue. Hän oli synagogan hallitusmiehiä. Very religious fellow. Hyvin uskonnollinen kaveri. Had a little daughter of 12. Hän oli pieni 12-vuotias tytär. But she was dying. Mutta oli kuolemaisillaan se tytär. Of course he tried everything. Tietysti Jairus yritti kaikkensa. Which father wouldn't? Kuka isä ei yrittäisi? But she was dying. Mutta tytär oli kuolemassa. Sitten hän teki jotain, mitä hänen uskontonsa ei tahtonut. Minä usein olen miettinyt, mitä tuo Jairus mahtoi ajatella. Se mies Jeesus. Oletan, että hänen omatuntonsa hiukan vaivasi. Fariseukset ja saddukeukset ovat kaikki Jeesusta vastaan. Fariseukset olivat tuollainen maallikkoliike. Saddukeukset olivat papisto. Ei kumpikaan hyväksynyt Jeesusta. Heidän kaikkien mielestä Jeesus oli paholaisesta. No, miten olikin tilanne? Jotain meni perille Jairukseen. Hän lähti etsimään Jeesusta. Ja minun Raamattuni sanoo, kun hän löysi Jeesuksen, hän palvoi häntä. Hän palvoi häntä sanoen, Lord, come and heal my daughter. Herra, tule ja paranna minun tyttäreni. Before she dies. Ennen kuin hän kuolee. What do you say for worship, friends? Mitä sanot tästä palvonnasta? Say, well, surely we'd better call that prayer. Parasta nimittää sitä rukoukseksi, sinä sanot. The Bible called it worship. Raamattu nimittää sitä palvonnaksi. And how do we get to that? Ja kuinka me siihen pääsemme? Well, wait a little bit. Odota hetkinen.
There was a Gentile woman. Oli eräs pakananainen. But she was more than just a Gentile. Mutta hän oli enemmän kuin vain pakana. She was a Canaanite. Hän oli kanaanilainen. Syrofoenician. Syrofoenikialainen. In other words. Toisin sanoen. She should never have been alive. Hänen ei olisi pitänyt enää olla hengissäkään. When Joshua came into the land centuries before. Kun Joshua tuli maahan vuosisatoja aikaisemmin. He was commanded of God. Häntä Jumala oli käskenyt. Destroy all the Canaanites. Tuhoa kaikki kanaanilaiset. She should never have lived. Hän ei olisi pitänyt enää edes elää. Joshua didn't do the job. Mutta Joshua ei suorittanut tehtäväänsä. She did live. Nainen eli. Jesus comes into the area. Jeesus tulee sinne alueelle. The woman comes running to him. Nainen tulee juosten. And worshipped him saying. Ja hän palvoi Jeesusta sanoen. This is the only other time the word is used. Tässä on ainoa kerta vielä missä tuota sanaa käytetään. These three people. Nämä kolme henkilöä sitä käyttivät. The leper. Pitalinen. Jairus. Jairus. And this Canaanite woman. Ja tämä kanaanilainen nainen. And she worshipped saying. Näistä sanotaan että hän palvoi Jeesusta sanoen, come and heal my daughter, she's possessed of a demon. Tule ja paranna tyttäreni, joka on riivaajan vallassa. And the Lord turned around, you know. Ja Herra, aivan kuin työsi hänet syrjään. Don't bother me. Älä vaivaa minua. I wasn't sent to you. Ei minua ole lähetetty sinun tykösi. I was sent to the lost sheep of Israel. Minut lähetettiin Israelin kadonneiden lampaiden tyköön. And it's not right. Eikä ole oikein. That I take the children's bread. Että minä otan lasten leipää. And throw it to dogs. Ja heitän sitä koirille. Didn't mean that all Gentiles were dogs. Ei hän nyt tarkoittanut, että kaikki pakanat ovat koiria. But I've told you what kind of a person she was. Mutta minä kerron jo minkälainen henkilö tuo nainen oli. A Canaanite. Kanaanilainen. Should have been destroyed centuries ago. Jonka olisi pitänyt tulla tuhotuksi vuosisatoja aikaisemmin. Ah, yes, said the woman, but listen. Kyllä sanoo nainen, mutta. Even the dogs eat the crumbs that fall from the children's table. Syöväthän ne koiratkin niitä murusia, mitä pöydältä putoaa. And the Lord never resisted that. Ja Herra ei enää vastustanut sitä. Saying, he said, tämän tähden hän sanoi, go your way. Mene kotiisi. Your child is healed. Lapsesi on parantunut. She came back and found the child. Hän tuli kotiin ja löysi lapsensa lying on the bed. Vuoteelta. And the devil. Ja riivaaja gone out. Oli lähtenyt pois. Kiitos Herralle. And Jesus didn't do anything else there. Eikä Jeesus tehnyt siellä mitään muuta. All he did was meet that woman's need. Kaikki mitä hän teki oli hän auttoi tätä syrofoenikialaista naista. Aha. What does the Bible tell me? Mitä Raamattu minulle sanoo? The Father seeks such to worship him. Isä etsii sellaisia palvojia. All right, what is a worshipper? Minkälainen on palvoja? Our idea of worship. Meidän ajatuksemme tästä palvonnasta. You come to church and you sit down looking very holy. On se, että tullaan kirkkoon, istutaan paikalle ja yritetään näyttää hyvin pyhältä. And you sit down when you sing. Ja istut paikallasi, kun laulat. And you stand up when you pray. Ja sitten nouset seisomaan, kun rukoilet. Anteeksi. In England you do it the other way. Englannissa tehdään päinvastoin. You sit down when you pray and you stand when you sing. Istutaan, kun rukoillaan ja seistään, kun lauletaan. At least it's easier on the lungs to stand. Ainakin keuhkoille on helpompi seisten. What do you do with these things? Mitä näiden kanssa pitäisi tehdä? And then you listen to the preaching. Sitten kuuntelet saarnaa. And then you put money in the collection. Sitten panet rahaa kolehtiin. And then you go home. Ja sitten lähdet kotiin. What have you been doing? Mitä sinä olet tehnyt? Worshiping the Lord. Olit Jumalan palveluksessa palvomassa Herraa. Ei kiitos. That's not worship. Ei se ole palvontaa. Even if you jumped up and down. Vaikka hyppelisit ylös alas. And left your footprints on the ceiling. Ja jättäisit jalanjälkesi kattoon. It's still not worship. Se olisi sittenkään vielä palvontaa. Not New Testament worship. Ei ainakaan Uuden testamentin palvontaa. Did you listen carefully to those three stories? Kuuntelitko tarkoin noita kolmea kertomusta? Is there anything common to all three? Onko mitään yhteistä näillä kaikilla kolmella? That we can identify as worship? Jossa me voimme löytää palvonnan. Yes, there is. Kyllä. I find three things the same with all three of them. Kolme asiaa ovat samat kaikissa. The first was this. Ensimmäinen tämä. They acknowledged their desperate need. He tunnustivat äärimmäisen hätänsä. Kiitos Herralle. It's the big secret, friends. Se on se suuri salaisuus, ystävät. Of moving towards God. Kun lähdetään Jumalaa kohti. They identified their need. Että tunnustetaan ja tunnetaan hätä. They were consumed by it. Ollaan sen kuluttavassa tulessa. They were desperate for an answer. He olivat aivan hädässä saadakseen vastauksen. It took them quickly to the second thing. Ja se vei heidät nopeasti toiseen kohtaan. They put their complete
trust in Jesus. He panivat täyden luottamuksensa Jeesukseen. Did you hear what I said? Kuulitko mitä sanoin? You don't worship the Lord. Sinä et palvo Herraa. Until you put your complete trust in the Lord. Ennen kuin panet täyden luottamuksesi Herraan. So many times I meet people. Niin monta kertaa minä tapaan ihmisiä. Who tell me the same thing. Jotka kertovat saman asian. It's about every second day. Se on suunnilleen joka toinen päivä. Say, oh, you know, brother, I've been walking with the Lord. Kuule veli, minä olen vaeltanut Herran kanssa. And trusting him. Ja olen luottanut häneen. And everything has been going so fine. Ja kaikki on mennyt niin hyvin. And now everything has gone wrong. Ja nyt kaikki on mennyt vikaan. And I don't feel as if I can trust the Lord. Ja tuntuu, että en enää voi luottaa Herraan. Oh, hetkinen. Now's the time to trust him. Nyt juuri on aika luottaa häneen. What you mean is, se mitä sinä tarkoitat on tämä. You were quite happy in the Lord. Sä olit kovin onnellinen Herrassa. While you had things under your control. Niin kauan kuin asiat olivat sinun kontrollissasi. But now he's gonna have it under his control. Mutta nyt hän ottaakin asiat omaan hallintaansa. And he says, now trust me. Ja hän sanoo, luota minuun. Here's a man dying with leprosy. Tässä on mies, joka on kuolemassa pitaliin. There's a child dying. Lapsi, joka on kuolemassa. There's a child possessed. Ja tässä lapsi, joka on riivattu. What human help? Mitä ihmisapua? Nothing. Ei mitään. Hallelujah. What a happy place to come to. Miten onnekas tila. Amen. Not comfortable. Ei mukava kylläkään. But a happy place. Mutta onnekas tila. Desperate. Äärimmäinen hätä. Put your complete trust in Jesus. Pane täydellinen turvasi ja luottamuksesi Jeesukseen. You don't act, I'm finished. Jos et sinä toimi, Herra, minun on loppu edessä. Hallelujah. One more thing I notice about them. Yhden asian vielä näin heistä. They committed themselves to his will. Ne antoivat itsensä hänen tahtonsa varaan. They didn't start claiming promises. He eivät alkaneet vaatia vedota lupauksiin. Did you hear what I said? Kuulitko mitä sanoin? Instead of that, they obeyed the conditions for the promises to be fulfilled. Sen sijaan he tottelivat niitä ehtoja, mitkä edellyttävät lupausten täyttymistä. They demanded nothing. Eivät he vaatineet mitään. They threw themselves on the grace of God. He heittäytyvät Jumalan armon varaan. And committed themselves to his will. Ja antautuvat hänen tahtoonsa. Listen to him. Kuule häntä. If you will, you can make me clean. Jos tahdot, sinä voit minut puhdistaa. If you don't, too bad. Jos et tahdo, vahinko. But I know if you're willing, you can do it. Mutta tiedän, jos sinä tahdot, sinä voit. And the Lord broke through at once. Ja Herra tuli heti väliin. I see that Jesus touched him. Näin, että Jeesus kosketti häntä. Isn't that marvelous? Eikö se ole suurenmoista? Lepers mustn't touch anybody. Ei hän pitalisiin saa koskea kenenkään. Jesus reversed the procedure. Mutta Jeesus muutti koko asian. And he reached out and touched the man. Hän ojenti ja kosketti mieheen. His uncleanness never hurt Jesus. Eikä tämä epäpuhtaus yhtään Jeesusta vahingoittanut. But Jesus' power cleansed the leper. Vaan Jeesuksen voima puhdisti pitalin. Oh, thank God, friends. Kiitos Jumalalle, ystävät. I read this great statement about the Lord Jesus. Luen tämän suuren lauseen Jeesuksesta. Listen to it carefully. Kuule tämä tarkoin. He who knew no sin. Hän, joka ei mitään synnistä tiennyt. Became sin for us. Tuli synniksi meidän edestämme. What's that mean? Mitä se tarkoittaa? It's too big to understand. Se on liian suuri lause ymmärrettäväksi. But I accept that. Mutta minä otan sen vastaan. Became sin for us. Tuli synniksi meidän edestämme. So that we could become the righteousness of God. Jotta me voimme tulla Jumalan vanhurskaudeksi. The righteousness of God. Jumalan vanhurskaudeksi. In him. Hänessä. Hallelujah. Hallelujah. Immediately he was cleansed. Välittömästi hän puhdistui. The man was made free. Mies oli tehty vapaaksi. I noticed something as I close. Minä havaitsen jotain, kun tässä päätän. Jesus said to him, Jeesus sanoi hänelle, according to Mark's story, Markuksen kertomuksen mukaan, don't say anything to anybody. Älä puhu kenellekään mitään. Go down to those priests. Vaan mene niiden pappien puheille. And offer the sacrifice for your leprosy. Ja uhraa uhrisi pitalisi puitteissa. In other words, toisin sanoen, go and get those two birds. Mene ja hae ne kaksi lintua. Go down to the priest. Mene papin tykö. And let the priest see the real work of God. Ja anna pappien nähdä Jumalan todellinen työ. Oh, what it would have done for those priests. Voi mitä se olisikaan tehnyt noille papeille. They knew the leper. He tunsivat pitalisen. And here he stands as healthy and clean. Ja tässä hän seisoo terveenä ja puhtaana. Yeah, priest.
Here's my two birds. Papi, tässä on kaksi lintuani. Offer these for me, please. Uhratkaa tämä minun puolestani. I've been made whole. Look at it. Minut on tehty terveeksi, katsokaa. How did it happen? Miten se tapahtui? And then he could tell them the story. Ja niin hän olisi voinut kertoa koko tarinansa. And it would shatter their formality. Ja se olisi ravistellut heidän muodollisuuttaan. And open their hearts to the power of God. Ja avannut heidän sydämensä Jumalan voimalle. But the man didn't do it. Mutta mies ei tehnyt sitä. He went off and started to blab the news everywhere. Hän meni vain ja alkoi kertoa uutisia kaikille. And look what happens in the next chapter. Ja katso sitten, mitä tapahtuu seuraavassa luvussa. Find it in Mark chapter 2. Markuksen toisessa luvussa sitä Because kerrotaan. He went like a gramophone around Israel. Koska hän kulki Israelissa niin kuin gramofoni. Giving his testimony where God told him not to. Todistaen siellä, missä Jumala oli sanonut, että ei pitäisi todistaa. People came from everywhere. Ihmisiä tuli joka paikasta. And who were most of them? Ja ketä olivat useimmat? The scribes and the Pharisees. Kirjanoppineet ja fariseuksia. Oh, if only he'd gone to them like he was told. Olisipa vain mennyt pappien tykö niin kuin käskettiin. But here they come. Mutta tässä niitä tulee. Crowded out the house. He täyttävät kaikki huoneet. Did they want Jesus? Halusivatko he Jeesuksen? Yes, they wanted to kill him. Kyllä, halusivat tappaa. Yeah, that's where things went wrong. Ja siinä meni asiat vikaan. Do you remember the house was so full of these hypocrites? Muistat, että talo oli niin täynnä teeskentelijöitä. The one man who needed Jesus. Että se yksi mies, joka tarvitsi Jeesusta. He couldn't get in because the house was packed. Ei mahtunut sisään, kun talo oli aivan täynnä. Thank God for his four friends. Kiitos Jumalalle niistä neljästä ystävästä. They lifted the roof off and let him down. Ne purkivat katon pois ja laskivat sitä kautta miehen Jeesuksen tykö. Hallelujah. I hope they dropped a couple of tiles on the Pharisees. Toivon, että pudottivat pari tiiltä fariseusten päälle. In love, of course. Tietysti rakkaudessa. Oh, my dear, dear friends. Rakkaat ystävät. How refreshing to see the Son of God doing His work. Miten virvoittavaa nähdä Jumalan pojan toimivan. That's why we don't preach to you religion. Sen tähden emme saanaa teille uskontoa. Except pure religion. Muuta kuin puhdasta uskontoa. What's pure religion? Mitä on puhdas uskonto? Visit the fatherless and widows in their affliction. Se on sitä puhdasta Jumalan palvelusta, jossa käydään katsomassa leskiä ja orpoja heidän ahdistuksessaan. Keep yourself unspotted from the world. Ja pidetään itsensä niin, ettei maailma saastuta. But we need more than that. Mutta me tarvitsemme vielä enemmän. That's why we preach to you life. Sen tähden saarnaamme teille elämää. You don't get it without real repentance. Ja sitä sinulla ei ole ilman tosi parannusta. Taking hold of the sin offering Jesus. Ja että otat itsellesi tämän syntiuhrin Jeesuksen. The one who died in our place. Hänet, joka kuoli meidän puolestamme. Once for all men. Kerta kaikkiaan, kerran kaikkien puolesta. Waiting for you to come and make him your sin offering. Ja hän odottaa, että sinä teet hänestä sinun syntiuhrisi. So the power of God can open to you. Jotta Jumalan voima voi avautua myöskin sinulle. That inward leprosy can be cleansed. Ja tuo sisäinen pitaali voidaan puhdistaa. I'm glad you got people giving their testimony here. Olen iloinen, että ihmiset ovat tuoneet todistusta näissä kokouksissa esille. Let me tell you what God did for me. Salli minun kertoa, mitä Jumala minulle teki. When I was only 12. Olin vain 12. I was nearly thrown out of school for swearing. Nyt melkein heitettiin koulusta ulos kiroilun tähden. One of the boys was expelled. Eräs poikakaverini jo joutui koulusta pois. Second one warned. Minä olin seuraava, joka sai varoituksen. I was number 3. Toinen sai varoituksen, minä olin kolmantena. Minä yritin kaikki, että pääsin kiroilusta eroon. Mutta se oli saanut minusta otteen niin kuin alkoholistista. Mutta 4 vuotta myöhemmin, kun olin 16, kuulin evankeliumin Jeesuksesta. Kuulin, että joku oli mennyt helvettiin minun puolestani. Kantoi syntini rangaistuksen minun edestäni. Minä en tiennyt, mitä se merkitsisi. Mutta minä rukoilin Jumalaa. Jos hän meni helvettiin puolestani, niin pelasta minut helvetistä. Jos hän otti minun syntini, niin päästä minut synneistäni. Ja pelasta minut Herraan. En edes tiennyt, että oliko Jumala vastannut. Ennen kuin meni seuraavana aamuna kouluun. Ja minä olin saastaklubin vetäjänä. Niin pian kuin tulin luokkaan. Huomenta, Clark. Have you heard the latest dirty story? Oletko kuullut viimeisimmän likaisen jutun? No, I haven't, I said. En ole kuullut, sanoin. And I don't want to hear it either. Enkä halua kuullakaan. Why not? Miksi et halua?
Now what am I going to say? Mitäs nyt sanon? Without knowing I had to confess Jesus as Lord. Tietämättäni, että minun tulee tunnustaa Jeesus Herrana. To come right through in salvation. Päästäkseni sisälle pelastukseen kunnolla. I confessed him nevertheless. Minä tunnustin hänet kuitenkin. I said, well, if you want to know. Sanoin, jos haluatte kerran tietää. I became a Christian last night. Minä tulin eilen illalla kristityksi. Nobody had counseled me. Ei kukaan ollut neuvonut, antanut sielunhoitoa minulle. It was just between the Lord and me. Se oli vain Herran ja minun välinen asia siellä kokouksessa. And soon as I said, I had become a Christian. Mutta niin pian kuin minä sanoin, että minä olen tullut kristityksi. Oh, they laughed and guffawed. He nauroi. Aha, holy Joe. Pyhä Joe. Pious Peter. Oikein pyhä Pietari. And I understood immediately. Ja minä ymmärsin välittömästi. I lost all my friends in 5 seconds. Menetin 5 sekunnissa kaikki ystävät. School bell hadn't rung yet. Koulun kello ei ollut vielä soinut. I walked out the class onto the football field. Minä kävelin sen jalkapallokentälle. Yes, they were afraid to make a fight. He pelkäsivät käydä tappeluun, I used to lead the wrestling. Koska minä pärjäsin, olin ensimmäinen painissa. So they didn't start any fights. Ne eivät alkaneet siis tapella. But I stood out there on the field. Mutta seisoin siellä yksin pellolla. And for the first time, ja ensimmäisen kerran. Suddenly I understood. Yhtäkkiä ymmärsin. Olin kadottanut ystäväni, mutta olin saanut uuden Jumalan pojan itsensä. Tämä tapahtui 43 vuotta sitten. Ja joka päivä tämä uusi elämä Kristuksessa on tullut vain paremmaksi. Miten on sinun kanssasi? Rukoilemme. Thank you for allowing us to gather in this hall tonight. Kiitos Herra, että olet sallinut meidän kokoontua tässä salissa tänä iltana. And Lord, I want to thank you especially. Haluan erityisesti kiittää Herraa. That so many have come out on a Monday night. Että näin monet ovat lähteneet liikkeelle maanantai-iltana. I praise you for that. Minä kiitän sinua siitä. But Lord, should they come out? Mutta Herra, pitikö heidän tulla? Spend all this time here. Ja käyttää kaikki tämä aika täällä. And still go away in their sins. Ja kuitenkin joutua lähtemään pois synneissään. Be lost forever. Olla kadotettu iankaikkisesti. Oh God, if there's anything I didn't make clear. Herra, jos on jotain mitä minä en voinut tehdä selväksi. Will you please make it clear? Tee sinä, Herra, se selväksi. Get the word right through to our hearts. Pane sana syö suoraan sydämiin. And visit us with your eternal salvation. Ja tule keskellemme iankaikkisen pelastuksesi kanssa. We remember your old covenant with Moses. Muistamme vanhan liittosi Mooseksen kanssa. You wrote the law on tables of stone. Kirjoitit lain kivitauluihin. But that was the trouble. Mutta siinä olikin se ongelma. It was outside of them. Se oli heidän ulkopuolellaan. It didn't change them. Eikä muuttanut heitä. But now through Jesus you've made a new covenant. Mutta nyt Jeesuksessa olet tehnyt uuden liiton. So that by your spirit entering us. Niin että sinun henkesi kautta, joka tulee meihin. You write the law on our hearts and in our attitude. Kirjoitat lakisi meidän sydämeemme ja asenteeseemme. You make us new creatures in Christ. Teet meistä uusia luomuksia Kristuksessa. Oh God, we pray for each other. Jumala, me rukoilemme toistemme puolesta. Help us to come to reality in Christ. Auta meitä tulemaan todellisuuteen Kristuksessa. We want to pray especially for those ones. Haluamme erityisesti rukoilla niiden puolesta. Played a little bit with repentance. Jotka ovat leikitelleet hiukan parannusta. But have never been separated from their sins. Mutta eivät ole koskaan tulleet erotetuksi.